No niin, Hellre ei vielä hengissä. En tiedä. Tällaista maustetta olisi tarjolla. Mitä siinä lukee? Jotain Stifado mauste. Vahva. 200 grammaa. Herkkujen herkku. Tällaista kurkuman väristä. Hyvää. Maistetaan nyt, mitä tää maistuu. Ei tää vahvaa. Ainakin suoli toimii. Otetaan tolleen vähän. Suolaa tässä on vittu enemmän kuin lääkärit määrää. Välineiden suola. On tässä vähän potkuukin, mutta ei sillä pahasti. Ei oo mitään kettöpitteniä. Käyriskähti jo saman tien. Ei tää mitään, mutta tää on sulla aika jännä makunen. Jännä makunen. Sopii moneen, ainakin jauhan liian sekaan voin kuvitella. Ja... Näin. Eihän tässä kultaista olutta ja... Verki ollaan joutu jo 100 pulloa. Otetaan yskän läkkyä. Juoppujen iltapäivä tässä rupee kulkemaan. Iltahuore. Niin ja. Heiluta nyt tälleen sieltä. No, no niin. Hei hei kaikki. Paasi sanoo täällä. Mestari heiluta. Siellä. Tää on hyvä mausta. Voin kuvitella, että se on. Makaryllii sopii hyvin ja soppaakin. Ja... Ei oo tulista. Liian tulista. Sopii natsattavasti. Näin kaikkea. Niin... Paljon tulisempaa. Votkan kanssa. Verki vodka. Oikein hyvä. Tää verki vodka 40 volttis, niin tää on paljon vahvempaa kuin tuo satanan mausta. Hyi vittu. Ostas 3 tuntia tiistota. No pikaset kännit, niin sanotus päiväkännit. Laslo ihan seuraaks tässä otettu ja iltaa kohden, ei tässä mitään hätää. Yhtään mitään ku tässäkin missä pilviseks tuuliseks tän keliin ja... Lassi istuu tässä pienellä parvekkeella, missä on turvalasit, niin kato. Minä Pope voi heilutella. Savukenkin sammuu jo saatana. Ei siinä on mitään ku vilkuttele vaitaraja. Ei Artsi ole sitten. Se siinä ole. Artsi ei voi seolla, niin saatais se olla liian selvimpää. Ensi yönä. Iltaa kohden näs. Pikku hiljaa juopon päivää vietetään tässä. Nyt se meni sanattomas mestä. Ei yhtään mitään, kun mä mietin, kun sanattomat nukkuu vielä. Ei, kun ollaan hiljaa. Mä oon sanonut, että ollaan hiljaa. Sanakala. Emännä. Kuka emäntä nukkuu. Kohta tulee, en sano mitään. Ei oo emäntä, kun se on vaimokin. Tulisko? No joo, en sano mitään. 16 vuoden ristiritari minua on päällä jo. Nyt rupeaa nämä sanat taas jäätämään, ettei ole sanoa mitään kameralla. No, kohtahan nuorempia tyttöjä tulee tänne, niin jos... Ei ne ole nuori, ne on jo täysikäisiä kumminkin. Joo, niin 3-5. Kuuntele! Jopa! Mitähän Lasmusias sanoo? Täytyy olla täällä parvekkeella piilossa, missä ei valeita. Pakko sen nyt on en sano kättäpäivä. No moro! Tilatkaa Laslo Kudee kanava YouTubessa. Ei käyttää mitään. Pen saapui keskiyöllä näin. Vittu, harmaa tulee keskiyöllä, vittu. Tuo tummanainen ikuisuus. Onko se Romille rajana, ei otakka se kaikki, jos liian kännissä. Hän kertoi kylmin huulin, kun kaukaa äänin kuulin. On sieltä, mistä takaisin ei tulla. Näinhän se menee, saatana. Voi poika, parka kuolemaa ei yksikään voi rakastaa.
vain hengen solta veisin, kylmin jäisin suurmin. Spider-Man. Ai, ei oo aitoa. En päässy ylemmäksi. Joo, näin täällä Lahdessa saatana vittu. Ei mitään olla. Mitäs te ihmiset siellä saatanaan köyhät työttömät? Eikö työllistetyt? Työllistämistuki osasit. Vittu, vittu täällä on ruvennut tuule. Kato, kohta katkee taas yksi lappu tosta. Ei, kyllä meitsikin, kun lähtee vittu työ. Sen takiahan tää on. Mikä tää on? Niin, pitää. Pysyä kiinni Spiderilla. Vittu, kun on dementia kännis. Töihin, no. Menkää töihin. Kuntouttavaa töihin Laslo lähtee taas. 9,20 € tunti. Ei, olin silloin pari vuotta tässä vuosi. Mitä tästä on? Tässä vuosi jo. Aina. Onne, hei, muuten palkeilla. Ei, kun onneksi on päässyt eläkkeen. Ei, kun niin loppuu kolmat enää. Vastaas, kun kolmet loppuu. Vittu, mä haluan sinne tukitöihin takaisin 9 € tunti. Vittu, mä tänne maksan. Vittu, se oli ei muu. Siinä on mitään. Kolme oltiin kerjaa. Vittu, olisi kiva, että sellaista pienestä olla 9,2. Eihän musta enää mihinkään satana. Normitöihin. Heilu heilu. Ei, mikä? Tuule. Heilu heilu. Tuule. Heilu heilu. Ei tuule, heilu heilu. Käpärä katsotaan. Joo, lopetellaan taas. Ja sulla oli ihan kennyskohta. Seuraava yhteydenpito on Vatikaanista. Marko, hei, pistä livestriimi. No en mä jaksa tänään ehkä katsella. Ja siinä on yksi työläinen. Tee mättöpannua. Höpö, höpö. Jatketaan.